Kev, se oli tää mun. Kev, mä kuolen. Herra jästäs vittu. Teemme nyt vittu 47 minuuttia. Mulla on fokus. Herra jästä teemme. Mun Arc Star. Okei, mä oon ihan vitu huolta Flatmanin kanssa. En mä tehny mitään. Eliminated. Yks kakis. Mitä on sun kanssa? Mennään jamillu, mennään jamillu. Kisavuus on jo yksi jää. Mutta kun on ei. Ei mitään. Ei muuta sun. Joo, yks kakis. Nokis. Kaikki kuoli. Vikaks squad oli siellä talossa kaikki. Tää on vihuus potatu. Nokkis. Osuttu. Se on vitun lovi. Puskakaa vaan, tässä on ihan vitun lovi. Mä ammuisin pitrusti uuteen tos. Tuu nää joo. Miksi ei osu? Kolme äijä. Yks krokissi. Mä knokattiin. Mun vieres. Mä pistin kaikki. Diu. Osu tuota paljon. Knokis yks puske. Kuulemme. Oi vittu hei. Mä oon muuten jakeita selkään koen. Oho. Yks viuti yli jäljellä. Mä pystyn laittaa haulikkoa, mulla on kuteja kaikki, mä pystyn vaan lataa sitä. Se on tässä rap. Ah, okay. Eiks se tää vittu haulikko? Mä menin vaan pihujen vielä sille. Sisälläkin tuli viereen. Tuo on jossain kajan kanssa. Juu siellä on, mutta mun pitää viereenkin. Sit tuossa vasemmalla on molemmissa. Tässä talo... Eliminaat tässä. No, siellä on vielä yksi lisää mutta. Kolme. Siis smoke jossain. Mä eikö nuo smoke se on. Kuole. Tapoiks sinne? Juu. Ui, knock! Talona on vitu loobi. Tapettiin ne! Ai sinne, onks se vika jäljellä? Missä? Mikä? Mä luulin, että Jaki on tässä mun vieressä. Se nostaa sen kaverin, nostaa sen kaverin. Mikä on? Ai mikä on naam edes? Tääkö onko? Mun vieressä. Yks knockis. Tässä mun ihan menee vittu. Laittaa oven. Yks knockis. Sillä oli varmaan semmonen... Se revaus juttu. Mua ammutaan sitä vieressä. Rockis. Mä ammui kaks yhä kudin. Häh? Juu. Tuosta. No ja minä nyt tappoin kai. Sinun äijä. Toinen lovi. Nokis. Nokis jo. Onks kuollu kaikki? Ää, siis ulko. Loobi, se on noni. Ai se oli vika, että mä kuusin ihan vitusti sille. No,
tuhottu. Neljäs voitto putke. Juu. Mä ammutaan, mitä vittu? Sillä vieressä. Sipari. Nokis. Juu. Okei, mun pitää hiilata. No, molemmat nokis. Sä otas näin. Nosta kaveria. Okei. Jep. On molemmat ylhäällä. Tuonne hiilaa. Tulee päälle, päällä. Nyt. Tää hiilaa nyt jollain Phoenix kitillä sitten, se on nyt täys HP. No, alapuolella. Mulla on muuten 6 tulta yhdeltä. Näin. Siihen tulee ylös nyt. Ei, se on vielä, nyt se tuli ylös. Alas takas meni revivaa kaveria vissiin. Jep, revivaa kaveria. Se on ihan yks HP. Mä kuolen näillä näppäimillä. No niin, mä kuolen. Oh. Rips. Toi ei tappaa, että vaan se katsotaan. Okei, mä oon nyt niin monen ajan. Teemu tuhossa. Siinä on toinen. Kaksi. Täällä on lisää. Tässä on kaksi Teemus. Teemus on takana. Teemu, yksi vielä. Se on lovi. Teemus yrittää hakkaa sua. Sinne kutee. Lataa! Ylhää, yläkerta. Selkä. Tuhotkaa. Lataa. Tulee vastaan. Ovet kiinni. Täällä on lisää. No ei ollut vikat. Ai. Mulla on pistoli täällä. Noniin. Käy sinne tippu. Toi, ui, se on siinä. Tencent, all epic gamers. Ihan vitun lovi. Tokis. Eiks mä nyt höntini tästä nyt? Tossa on. Se on mun naamera. Osuttu. Ja vittu lovi. No se niin, vittu vihdoin. Stakana. Joo, vedes. Tuo vittu lovi. Ihan vittu lovi. Nokis. Oh, mitä? Toinen. On lovi. Ampuu mun shieldin jotkut viimeis päivät. Ei. Se vaan sottas mut. Juu. Mut siis se hiilas. Mikä mies tää on? Sillä on joku ihme skinikin. Tami. Joo. Hei, mulla loppu kaikki kuvit. Halo, mä oon nyt lyönyt 7-4. 5. Se ei osu. Kuu! Yks täs ylhäällä, portaali. Se on viikotaan. Se on, jää mihin? Mä nostan Teemu täs. Et ois nostanu. Ai mitä? Mä lähin menee, mulla on ase. Mä oon tulos. Siis täällä oli kakkuari. No niin, jykä mennään auttaa. No en mulla ase seikä. No niin. Mä oon nyt knokannut tänne kaks tappanu yhden. Teemu siin ylhäällä sun vielä. Tapiu! Mitä? Oot sä Teemu? Mut kun nyt mä oon myös se jotenkin äijä ihan naamas kiinni, mä oon vammasi. Tää on mulla taika. Oho! Kiitos.
visioita taas. Taka, selkä. Mä en päässyt tosta ultista pois, mä en tiedä, että mä voin ammua. Jenkeyttä.